Niin morjesta. On se kommea päivä taas nautiskella tämmöisestä auringonpaisteesta. Mutta tuossa kävi pikku accidentti tuossa pari päivää sitten ja mä olin 10 kilometrin päässä kotoa. Kunnes konehuoneessa vähän kolahti ja siellä oli apulaite hihnakiristä ja pultti katkennut ja kiristi sitten tipahti ja tosiaan se varmaan sylkäsi se apulaite hihnaseen risteykseen, että löytäjä saa pitää se. Katsotaas. No missä se on? Tuolla. Eihän mä siinä tietenkään mitään pysähtynyt, kun liikennevaloista lähdin ja siinä sitten kolahti. Siellä se kiristi, on tuo sikin soki. Ja oon tässä nyt vähän manannut tämmöisiä laitteita, kun meinasin, että mä otan nyt ensi alkuun laturin irti. Koska ilmeisesti toi laturin vapaakytki on paskana. Ja se sitten, kyllä mä sitä olin katsellut, että se niinku tyhjäkäynnillä toi hihnakiristin teki tommosta. Heilu niin hemmetisti ja muuta, että se varmaan sitten on rikkonut sen pultin. Ja tässä nyt tarvitsisi tehdä vähän semmonen isompi huolto tähän, että jos samalla kertaa kun muutenkin keulaa joutuu purkaan, niin tekisi toi jakopää. Yhtään ei kiinnosta tietenkään. Ei sit pätkääkään tämmönen käyttöauton koppulointi. Enkä ole tämmöistä Audin keulaa koskaan purkanut, että saa nähdä mitä tulee. Mutta semmoista, että tässä nyt taas vaihteeksi kostautuu se, kun ei viitti tehdä asioille ajoissa mitään. Että kyllähän mä olin jo pitkän aikaa kattellut, että se tyhjäkäynnillä hakkaa toi hihnankiristi ihan hulluna, että varmaan on jotain hämminkiä, mutta enpä ollut sitten viittinyt alkaa tutkia sitä. Mutta ei mitään. Täytyy katsoa, että mitä tästä tulee. Tuliko ultimaattinen koppulointivideo. Käyttöauton koppulointia. Osa 2. Ai niin, akukengän mä olin irrottanut 10 kilometriä ajoin. Ilman latausta tietysti. Kaikki valot ja sähkövehkeet vaan pois päältä. Niin hyvin pääsi kotiin. Että kyllä tää nyt vähän sitten kotopihassa jo rupesi pikkasen niin kuin jotenkin rynkyttää. Mutta akku on nyt ladattu, että se pitäisi kaiken järjen mukaan lähteä käymään ja niin poispäin. Mutta kokeillaan lähteekö tää käymään. On tää kanssa. No mutta ei tällä ole ajettu vasta kuin vähän yli 500 000. Ei se ole mikään kilometrimäärä tämmöisellä. Heikkoja osia, kun ei kestä mitään. Oho. Pikkusen tulee savu. Perus. Joo, ei mitään. Mä peruuttelen auton tonne halliin ja jatketaan siitä. Siinä saa luvan kelvata. Oi. Siitä se sitten lähtee. Keulan purkaminen ainakin.
nyt on sitten niin kuin saatu keulaa vähän tällainen huoltoasento, että tuli tähän nyt ehkä joku muutama sentti lisää tilaa, mutta nyt saa ainakin laturin pultikki auki. Taikka saa siis pultit pois paikaltaansa. Mä en ihan täysin ymmärrä tämmöistä autosuunnittelua, kun tehdään niin vittumaiseksi kaikki täällä konehuoneessa. Joo, tähän on totuttu, että auto tehdään moottorin ympärillä välittämättä siitä, että kuinka hankala se on sitten remontoida ja muuta vastaavaa. Mutta mä luulen vähän, että mä teen semmoisen peliliikkeen, että mä laitan tänne joku putket tai joku muut vastaavat, päästä jäähdytinneestä pois ja avaa välijäähdyttimen putket, letkut ja kaikki semmoset, mitä tarvii, että saa sitten hiukan vielä enemmän tilaa tonne nokalle. Meinaan, kun kyllä toikin aika veemäinen paikka on tuossa tehdä yhtään mitään. No saa tuolta kampuraa pyöritettyä varmaan justia sillain, mutta on näet tämmösiä. Ei voi käsittää, minkä takia näistä autoista tehdään tämmösiä. Konehuone on tämmöinen saatanan persereikä, että sinne ei meinaa käsiänsä saada sopii. Saatiin sitten, jos siellä pitäisi tehdä jotain. Mutta ei mitään. Mä jatkan tätä teutarointia. Aika hitaasti tulee, mutta tulee kuitenkin. Hoho. On tässä aika teutarointi vielä. Tuohon mä lykkäsin tommosen kuin pakoputken pätkän ja toiselle puolelle kakkosta. Että eiköhän se siitä jossain kohtaa purkaannut sillä lailla, että tonne saa tilaa. Täällä päässä ei pitäisi enää minkään pantata. Mä ainakin on ollut kattovina, niin että ei ole mitään johtoja eikä mitään kiinni enää. Ja letkut on auki. Että täällä ne on vähän sellainen mysteeri noit ilmastoinnin putket ja muut, että ottaako ne nyt sitten osumaan. Ei olisi yhtään harvinaista tällä kun tämmöistä 20 vuotta vanhaa autoa koppuloittaa, että sieltä sitten joku haurastunut muoviosa pritkahtaa paskaksi ja muuta semmoista. Mutta edelleenkin on tavoite saada lisää tilaa tänne nokalle. Paljon mukavampi tehdä sitten. Oho, mitä se ihmettä? Välirulla ei krahise yhtään. Ohjaustehostimen pumppu ok. Ja sitten huomasin, että tämähän tietysti vuotaa vähän jäähdytinnestettä jostain, taikka ei niin vähääkään. Taikka niin, mä oon kyllä tietoinen siitä, että se on tuolta moottorin takapäästä jostain vuotaa joku systeemi, joku kotelo siellä vähän tihuttaa aina, mutta nyt se näköjään on innostunut vähän enemmänkin vuotamaan. Että taisi tulla kätten voiteet nyt tässä hommassa. No, ei kai siinä mitään. Pikkuhiljaa tekee, kun mullahan ei ole vielä osiakaan tähän, että kyllä mä niitä tilasin jo, että ei ole vielä tullut osat. Mutta kyllä tästä auto vielä tulee tietystikin, kun on tässä leimaa vielä
Mitäs tässä on leimaa? Varmaan muutama kuukausi. Ja aion todellakin katsastaa, että ei ole tarvinnut nimittäin hitsata kertaakaan eikä mitään semmoista paskahommaa. Joo, oon mä tähän nokka-akseli ja ne paininkupit joutunut pistää. Että sieltä oli pari paininkuppia mennyt puhki ja muuta semmoista pientä kivaa. Ja nokat tietysti ihan pyöreäksi nokka-akselista. No se oli semmoinen välihuolto silloin. Mutta nyt täytyy tehdä tämmönen isompi reviisi. Mutta semmosia pikkuhuomioita tuli tässä tehtyä. Hetkonen, missäs mun lamppu? Tossa. Että, no, on liiankin valosa. On tää joskus varmaan vähän törmätty johonkin. On se, ei kun mitä. Ota nyt tostakin selvä sitten. Onks toi törmätty vai kuuluuko se ollakin tommonen? Tuo on vähän niinku jotain halkeamaa. En tiedä, kai se johonkin on töötätty. Joo, semmonen tuli huomattua ja sitten tää kiristin, tää apulaitehihnan kiristin, niin tosta puuttuu pala. Että tämähän on ihan tiedoton tämä kiristi. No, en mä sitä nyt tuossa pysty näyttämään. Vähän vaikea. No, anyways kuitenkin. Joo, se on paskana tosta. Sitten ei toi mitään kauhean pahaa ääntä tollain pidä, mutta kun tän ei pitäisi mun käsittääkseni tällä liikkua molempiin suuntiin, että toi on jumissa varmaan. No, en tiedä, täytyy katsoa sitten, kun saa uuden laturi käteen, että millainen se sitten on, mutta näin mä oon antanut itselleni ymmärtää, että tuossa olisi toi vapaakytki hajalla. Ja se taas on aiheuttanut sen sitten, että tosta katkes pultti ja näköjään vähän muutakin on mennyt tosta kiristimästä. Mutta sitten mä vähän ihmettelin, että mitä tässä on viimeksi tehty oikein, kun on jakopaita tehty, kun mä en saanut millään noita merkkejä ton ihmeemmin kohdalleen, se toivoisi olla. Tuossa on kolo. En tiedä, tussimerkit on vähän jotenkin epämääräisiä. No, mä en niistä nyt välitä tässä vaiheessa se kummemmin. Mutta sitä rupesin tuossa miettimään, että mitä tommosen niin kuin kampiakselipultin kiristysmomentti on. Niin Interwebsissä oli jotain, että 180 newtonia plus, oliko se 135 astetta. Että se on ihan mottipäinen momentti. Tiedän kyllä, että on kovempiakin kiristysmomentteja noille kampiakselipulteille. Mutta mä en tiedä hiukkaakaan, että mistä tämmöisen kampiakseli niin kuin lukitaan. Että se täytyy vielä selvitellä kanssa. Että
mä nyt internetistä tutkin sen verran, että se on jossain tuolla on semmoinen, että pitäisi tuolle vauhtipyörälle saada lukitus laitettua, että tuolla jossain pimeässä syöverissä se on tää tämmöstä taas. Joo. Toivottavasti se lukitus ei ole tällä puolella, ei oikein kiinnosta sitten tuonne öljypaskaan sekkaan mennä möyrimään. Mutta semmoista täytyy jatkaa sitten, kun osat tulee. Että onko tää semmoista, että kun liikaa yrittää, niin tulee vaan hiki ja paha mieli. Ei vaan. Koitetaan saada tää kondikseen. Ai niin, ja yksi muumioitunut linnunraatokin löytyi. Oli välijäähdyttimen kenno imassut tohon noin jonkun västäräkin. En tiedä mikä oli. Mutta kävi heittää sen roskikseen jossain kohtaa. No, onneksi ei enempää löytynyt mitään kuolleita eläimiä tosta keulasta. No ei mitään. Mä jatkan tämän videon tekemistä sitten taas, kun olen saanut osat. Mun täytyy tosiaan käydä vähän selvittämään se yhdessä paikassa jakopäähommaa. Että pitääkö se netistä löytämäni kiristysmomentti ihan paikkaansa. Ja sitten mun täytyy se uusi pultti hommata, kun mä luulen, että sitä ei tule siinä jakopääsarjan mukana. En ole ihan varma, mutta vesipumppu siinä tulee ainakin. Ja apulaitehihnalle pitäisi tulla, siinä sarjassa pitäisi tulla tämäkin välirulla uusi. Mä tutkin kanssa hiukan, että en mä vielä selvittänyt sen paremmin. Mutta tää ilmastoinnin kompressori, mä en tiedä kuuluisiko tuossa olla noin paljon tyhjää. Tossa, en mä tiedä. Eikö tuossa joku magneettikytkin ole? Siinä on noin paljon klappia ennen kuin se niinku pyörähtää. No, oli mitä oli. Jees, ei mitään. Pitää jatkaa videoa sitten, kun saa osat tähän. Kyllä mä nyt luulen, että tää on tällä erää tässä. Täytyy odottaa niitä osia, mutta mä jatkan sitten tästä näin.